se joku muu oli. Vääni. Kova ääni kuuluu. Mennään junaa tänään. Mennään saman liijunan tänään. Mennään sillä. Anna mennä. Kakkonen. Kakkonen. Hiehoon. Vanha-aikainen lähti. Vanhan majan kasi. Niin.
Pidetään sunnuntaina, mutta milloin se alkaa tuon Voice of Finland? Se alkaa perjantaina, tällä viikolla perjantaina ja sunnuntaina. Ai tällä viikolla perjantaina? Joo, mihin asti sunnuntaina? Miksi mä avotan? Ei suu, ei. No miksi sä vaan siitä täällä? Siksi. That's out of the beat, the one to beat. No, he's it. Yeah, boy! Oh, yeah, whoa, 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 whoa. That's sad that bad. Okay. Minä en tiedä, mitä sitä on ollut. Minä olen väärässä unella. Tai siis mennään ehkä kotiin saamme suoraan. Meneekö sä suoraan kotiin? Ihmeotus, muuttomyynti. Missä? Ihmeotus ja muuttaa. Länsi-Pasila, ihan ehkä mä menen suoraan ehkä kotiin. Sä voit... Ajella vähän bussilla. Sä voit suoraan mennä. Emme tuu junaan. Sä voit mennä suoraan vai bussiin. Mä menen suoraan ajamaan bussia. Onko perkele kerran? Noin vittu ole. Ota tämmönen veto. Veto. Jaaash! Ai niin, pitäis se nyt tuottaa noin. Mitäs nyt kun me tarvittiin? Voisaks tuuli?
me tarvittiin, se oli toi mango, pakastemarjat, avokado. Muistatko muu? Jogurtti. Jogurtti kans. Maasikat. Hetkinen, otettiinko me maasikat siihen? Taidettiin ottaa maasikat. Vittu, Ipa, mitä katot? Mitä katot? Älä ota sitten mitään, jos... Katso. Älä ota mitään, mutta jos haluat katsoa, niin katso. Hai. Eli jogurttia tarvittiin. Jogurttia. Maasikoita tarvittiin. Tää me ollaan. Mikä teillä kesti? Täällä on joku pieni. Täällä on joku mulkku. Täällä on joku pölkkulen mulkku. Abdi tulee kun tuu. Mä luulen, että Abdi on niin hidas kyllä. Haluaa mennä mukaan siihen taidehommaan. Mä otin tämmösen. Minna. Joo, niin että sä voisit joku valmiin Minna. Sieltä. Minna, otin tämmösen. Ei ollut, mulla ei ollut kolikkoa mukana, niin mä en ottanut käännöitä. So. Mitä me tarvittiin? Eli jogurtti tarvitaan. Maasikoita tarvittiin, ne löytyy pakastimessa. Manno ei tarvitse. Mutta avokado. Oli yksi avokado. Pakastemaa. Mansikoita, se iso pussi, 500 grammaa. Ja sitten jogurtti. Mulla on täällä kyllä se lappu. Niin, miksi me pitää pakottaa avokadoa? On, me otetaan siihen. Se ei maistu se avokado pätkääkään. Eikö? Ei. Varma. Ei, en tiedä. Se on niin lainaa. 1 litra maustamatonta jogurttia. Se oli se laktoosito. Joo. 500 mansikoita. Yksi avokado. Kaikki muut on. Okei. Okay. Kaikki muut on. Kaikki muut on, eli tämän voi tällä laittaa. Okidoki. Nonni, Tuuli on reipas. Mä oon ja 5, 1 litra. Läinkö mä Tuulikaan? Sä voit mennä. Niin, menette yhdessä. Mennään. Me mennään perässä kaikki. Niitä maalaustarvikkeita. Otetaan se avokado nyt tekaan. Otetaanko se on tässä? Otetaan se avokado. Ei palaiska varot. Ja tulla etikotteet ja tylhät. 27. Täällä on muovipussi. 27. Kyllä se ei vaikka hakemaan. Meidän kanssa vai eikö se ylös? Se on tässä. Vai mies mä ylös? Ei, kun me ollaan tässä nyt kaikki, me voidaan mennä. Ne katsoo vaan paperin Abdille. Semmoisen kanvaustaulun, jos Abdi maalaa sinne Lillakalleeriaan, vai mikä se on. Mä otan yhden avokadon. Kyllä. Muistatko mikä se oli? 27. Terveyden. Painan se 27. Mä painan taas. Menikö? Meni. Otetaan yksi limeeseen avokadon. Näin. Tässä. Ennattakaa, mä otan yhden. Taas. Ole hyvä. Taas. Lime oli 7. Joo. Sitten ne mansikat ja jukurit. Mä katsin mansikat.
hetki. Hetki täällä. Saas mä... Anne, saas mä käsin sinun kurkkiin. Tuo meri, onko se A-pohti? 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 Tuolla. Tuolla on sitten kukuutti. Hetkinen. Se oli se... Eikä vaan väärä hyvyyttä. Toisesta. Tää on sitä. Lahtissa on maitsomatta jukut, niin ei ole sitä rasvaa sisältä auttoja vetisiviä. Ainakin lupaisetun maito, kerma, jukut, juunen, ota auttoja vetisiviä, vai teepintä pitää. Mitä pitää olla pakkoa? Mä en tiedä, onko tää laktoositon. Tarkoitiko sä tätä, Anne? Yleensä joku tommonen vaan laktoositon. Tää on ainakin laktoositon. Lukee se laktoositon. Lukee Eila. Otetaan tää. Joo. Eikö Eila vähän tuu laktoositon? No niin, oli sitten. Nyt meillä on kaikki. Mulla on sit, nyt kun maustamaton tai jukuratti. No se on hyvä. Toi. Mansikat on. Avokaado on. Ja. Lime otettiin sen takia, kun muistin, että voi. Kiitos. Just tänne. Kiitos. Nyt lähdetään katsoa yläkertaan, mitä ne on. Mennään katsoa, mikä niihin, mitä varten meni. Kohti liukuihin. Aha, ne tulee jo alas. Anne, ne tulee alas. Hittu, ei hittu käydä. Tuo oli nopeinta. Sieltä tulee se. Arra mikä takia Afri tulee hitaasti, koska sillä on se puhelin aina. Se on vähän ärsyttää, kun voi siellä, Afri voi siellä koulua olla. Löytyykö? Löytyykö Löyti. Hyvä.
Mä oon vissiin maksumiehenä tänään. Maksunaisena. Maksunaisena. Hyvä. Mennään sitten. Kolje! Älä mitä hän? Tässä on hyvä. Onks mä vaikka niitä hintoja? Näitä. Sä voit laittaa siihen ja siihen, kun painaa sinne aloina. Hyvä. Kuka pistää? Kaikki on. Mutta se oli niin vahva. No niin, Minna. Onko bonusta? No? Näin, nyt bonus. Mä en tiedä, kun antaa tolle miehelle. Ota sä vai? Kun haluat Anja. Aluksa. Anja, haluat kantaa ton? Eikö sä haluat kantaa ton? Sitten hän on itseänä. I thought that was. Before it comes to my mind.